Oripään sähkön pregame ja Niko Mäki. Morjesta. Pelipäivä huomenna. Kova kamppailu. Alajärven Ankkurit vieraana kotikentällä. Mitkä fiilikset? No hyvillä fiiliksillä. Tuossa on loistokas peli Pujoa vastaan alla. Niin mikä sen parempaa ja tärkeä pelit nyt tässä. Niin panosta riittää vielä molemmilla. Niin, on, voidaan sanoa, että on semmoinen 6 pisteen ottelu. Kyllä. On kyllä tiukat taistelut edessä 4 sakkiin pääsystä. Useampi ehdokas siihen. No kerros nyt, millä eväin se Ankkurit voitetaan. Kova porukka sieltä tulee. No sanotaanko, että ulkopeli tuossa on ollut huomissaan, niin lähdetään nyt taas sisäpeliä aukaseen tuosta. Se kun saadaan parannettua, niin mä luulen, että ollaan vahvoilla. Kyllä. Perinteinen kysymys. Ketä huomenna kannattaa seurata, niin omista kuin vastustajien puolelta? No sanotaanko, Ankkureista, niin täällä lyöjäjokereita sieltä kannattaa katsoa, että ne on ihan hyvin naputellut siellä ja ne omista vaikka tuo Elmeri niin on hyvin pelannut Lautsen edessä. Sitä on mukava seurata. Kyllä. Huomenna kello 15. Kova matsi. Kyllä. Tervetuloa. Just näin. Kiitos Niko. Kiitos.